Tervetuloa Verkeliveen, jossa aiheena on tänään, että miten uudet somepalvelut taipuvat verkkonuorisotyöhön. Ehkä ei puhutakaan ihan niin uusista palveluista kokonaisuutena, vaan niiden palveluiden sisällä olevista toiminnoista. Me ollaan tänään saatu asiantuntijavieraaksi Netta, ja mahtavaa, että olet tullut paikalle. Voit jatkaa siitä ja esitellä itse itsesi. Joo. Moi, kiva tulla ja kiva kun kutsuitte. Mä oon tosiaan Netta ja mä teen täältä nyt kotoa liveä. Katsotaan, miten tää onnistuu ja ehkä koiran ääniä saattaa kuulua tuolta taustalta, että jos jotain semmoista epämääräistä narskuntaa kuuluu, niin täällä on ruokailu käynnissä. Mä oon tosiaan Netta ja mä työskentelen tuolla Plan International Suomessa, joka on siis tyttöjen oikeuksia ja tasa-arvoa edistävä järjestö. Ja mä siellä tosiaan somea suunnittelen ja sitten mä vähän vapaa-ajallakin harrastan somea, että mä oon tämmöinen over 30 TikTokkaaja, että tää on niinku hashtag, jota mä käytän usein. Eli mä oon tavallaan hypännyt sinne TikTokin maailmaan silleen, että mä oon vähän itse opetellut, että miten se toimii. Ja ajattelin nyt sitten vähän kertoa teille, että miten niinku nuorisotyössä voisi sitten näitä nykyisiä ja ehkä vähän uusia somepalveluja hyödyntää ja eiköhän me sitten hypätä suoraan. Mä tuossa nopeasti vielä näytän, että meidät löytää Planin sitten somesta hashtag tyttöjen puolella. Ja Plan Suomi ihan kaikissa kanavissa, LinkedIn, Twitter, Instagram, Facebook. Ja ehkä moni saattaa muistaa meidät myös viime tyttöjen päivästä, jolloin meillä oli teemana verkkohäirintä, niin siihen liittyen löytyy sitten lisätietoa, jos innostutte, niin tutkimustuloksia ja muita tuolta meidän verkkosivuilta. Ja hypätään suoraan alussa tällaiseen asiaan kuin sometrendit 2021. Ja mä tein tämmöisen sanapilven silleen, että mä kävin läpi erilaisten viestintäyritysten blogeja. Ja sitten mä pistin niistä niin kuin tämmöisen sanaparvin tonne, että no mitkä on nyt tällä hetkellä niitä the-juttuja somessa. Ja aika moni tuolta voi varmaan bongata, että tuolla on brändit yksi semmoinen, eli kun nuorisotyökin nyt on aika paljolti siirtynyt sinne verkkoon ja somessa tehdään paljon asioita, niin sitten herää kysymyksiä siitä, että miltä me näytetään, miten me viestitään ja just tällaisia vaikka mitkä värit meillä on käytössä ja mistä meidät tunnistetaan, mikä on meidän tunnistettavuus. Nämä on kaikki tällaista niin kuin self-brandingia, tällaista ehkä vähän pelottavalta sanalta kuulostavaa asiaa, mutta tärkeää ja sitä voi tehdä ilman, että olisi joku markkinoinnin ammattilainen. Ja sitten ehkä yksi semmoinen, mikä on noussut, niin on lyhyet videot, niistä on puhuttu tosi paljon, mutta sitten toisaalta myös pitkät videot, koska ne on sellaisia, missä voidaan esimerkiksi vaikka selittää erilaisia asioita selkeämmin ja laajemmin ja se luo sellaista yhteisöllisyyden fiilistä myös sit toisaalta, kun lyhyet videot saattaa sit jäädä vähän silleen niin sanotusti lyhyeksi. Niin semmoinen on yksi juttu myös. Ja sitten, mistä tuolla markkinointimaailmassa paljon puhutaan, mikä sitten taas nuorisotyössä on jo tosi selkeä juttu, ja me osataan tämä homma, niin on vuorovaikutus ja ihmisten kohtaaminen. Et markkinointimaailmassa puhutaan paljon asiakkaiden kohtaamisesta, niin se on sellainen, mikä teillä on nyt nuorisotyöntekijöinä sellainen osaaminen, mikä on ihan huippuluokkaa, ja se on sellaista, mikä kannattaa nyt tällä hetkellä viedä someen, että se on sellaista, mitä kaivataan, etenkin näin korona-aikana, kun on paljon enemmän ihmisiä internetissä ja sosiaalisessa mediassa, niin sitten se keskustelukulttuurikin tietysti muuttuu, ja tulee paljon semmoisia ikäviäkin juttuja, mutta myös hyviä, niin nyt on paljon puhutaan sellaisesta niin kuin positiivisesta keskustelukulttuurista ja vuorovaikutteisesta, ja siinähän nuorisotyöntekijät on tosi hyviä. Ja sitten semmoinen juttu, että kun näitä palveluita on aika paljon, ja sitten niitä tulee koko ajan, ja sitten ne muuttuu, niin sitten tulee tietysti semmoinen pikkuinen ahdistus, että no pitääkö nyt olla kaikkialla, ja mitä tässä nyt niinku pitää tehdä, ja miten mä nyt kehtaan mennä niinku oman nuorisotalon nimissä niinku höpöttelemään omia juttuja sinne internettiin, niin ei tarvii mennä, että kaikkialla ei tarvii olla, ja voitte ihan silleen niinku huokasta nyt tässä, ja vetää henkeä, että kaikki on ihan hyvin, ja sitten semmoisia asioita, mitä niinku
kannattaa miettiä sitten, jos tulee se hetki ja kun tulee se hetki, että sinne someen pitää ja saa mennä, niin ja moni varmasti jo onkin, ja se ehkä minkä kanssa moni kamppailee, just se, että no nyt täällä niin kuin ollaan, mutta mitä täällä nyt oikeastaan niin kuin pitäisi tehdä ja pitääkö just olla kaikkialla, niin yksinkertaisesti mietitään sitten vaan sellaisia asioita, että no mistä me itse tykätään, mistä me osataan puhua, mistä aiheista, mistä meidän nuoret yleensä, mistä aiheista he on kiinnostunut, mitä nuoret itse käyttää, mitkä on ihan rehellisesti käytettävissä olevat resurssit ja mikä on niin kuin itselle luonteva tapa olla somessa. Että se, että jos sun tuntuu tosi inhottavalta tehdä videoita ja puhua näin kameralle, niin ei sun tarvii heti niin kuin hypätä TikTokiin tekemään tanssivideoita. Että sit sä voit miettiä, mikä se on se sun oma vahvuus. Ja silleen mäkin oikeastaan olen tehnyt, että mä oon sit vähän niin kuin hypännyt vaan TikTokia kokeillut, että mikä siellä mulle toimii. Ja onnistunut ja epäonnistunut. Ja sitten löytänyt pikkuhiljaa sitä omaa juttua. Ja nuorten kanssa kannattaa kyllä yleensä, niin kuin tiedätte, niin keskustella, että nuoret kyllä yleensä tietää hyvin, että mikä somessa kiinnostaa. Ja sitten TikTokiin liittyen, ja nyt uutena tämä Clubhouse myös, mikä on vähän tällainen aikuisten some, voisi sanoa, ja ääneen perustuva sosiaalisen median kanava, jossa on enemmän tämmöistä niin kuin asiantuntijakeskusteluita, niin se on ehkä sellainen niin kuin LinkedIn äänellä, niin jos haluaa näin pistää niin kuin mutkat suoraksi, niin se on sellainen sitten taas, missä ehkä enemmän sitä omaa asiantuntijuutta voi just vahvistaa ja sitten myös niin kuin tuoda esiin esimerkiksi erilaisia keskusteluita järjestämällä, niin se on semmoinen. Mutta nähdään tosiaan tulevaisuudessa, että käykö jatkossa nyt sitten niin, että aikuiset menee ensin uuteen somekanavaan ja nuoret seuraa perässä, vai käykö niin, että Clubhouse jää semmoiseksi aikuisten kanavaksi. Ja TikTokista sitten sen verran, että se on siis entinen Musical.ly ja nykyinen TikTok. Musical.lyhän oli tosi vahvasti sellainen tanssiin ja musaan pohjautuva palvelu, mutta TikTok on paljon muuta. Ja se on oikeastaan sketsejä, se on sitä, että heitetään sitä sun omaa persoonaa sinne peliin, tai sitten se voi olla ihan sitä, että sä istut paikallasi ja osoittelet erilaisia tekstibokseja ja avaat esimerkiksi vaikka jotain hankalaa asiaa sen avulla. Ja se on, TikTok on siinä mielessä tosi kiva, koska se mahdollistaa vaikeiden asioiden käsittelyn hauskalla ja kivalla tavalla, ja siihen ei tarvii nähdä niin hirveästi vaivaa, että se voi lähteä tosi yksinkertaisista asioista liikkeelle. Ja joo, että oikeastaan mä sanoisin vaan, että menee sinne katsoa, että mitä muut tekee, ja sitten kokeilee perässä ja matkii ja parastaa, eli varastaa ja tekee paremmin. Ja mitäköhän vielä? Niin. Ei oikeastaan muuta siitä, että en mä niin kuin, tää tässä somessa on se, mikä monta ihmistä turhauttaa, että tulee sellainen olo, että pitäisi niin kuin heti osata ja pitäisi heti olla tosi mahtava ja hyvä, että siihen ei oikeastaan ole mitään muuta oikotietä kuin sitä, että kokeilee ja tekee ja just epäonnistuu ja käy vähän semmoisia, oho, mites mä nyt noin, että mullekin on käynyt monta kertaa niin, että mä oon ihan vaikka laittanut tekstit väärään kohtaan, niin siellä TikTok-videossa ja sitten ne ei ole näkynyt. Ja sitten mulla on nuorissa tullut kommentoimaan, että mitä sä tollaista tonne oot laittanut. Ja sitten mä oon siitä oppinut. Ei se sen kummempaa, eikä se, siinä ei ole mitään hävettävää, että näin tapahtuu. Ja nuorisotyöntekijät kyllä sen tietää, että se on myös kiva nuorille, että he pääsevät vähän jeesaamaan ja kertomaan aikuisille, että miten nämä videot oikein toimii. Kovaa nälkä. Onko mulla jääkaapissa mitään ruokaa? Täällä on tällä hetkellä puolikas kurkku, neljäsosa pizzaa viime viikolta ja kalamaksa öljyä. Pizza ei kyllä syötävää, pelkällä kurkulla ei pärjää ja kalamaksa öljyä. Miksi mulle se on sitä? Hölmö, ehkä nää muista! Miten niin muista? Puoli vuotta sitten ostit kalanmaksaöljyä, että alat jollekin fitnesslaihtarille, mutta ethän sä käyttänyt sitä edes mihinkään. Nyt lopeta ton! Lähehän lenkille ja syö salaatti. Nyt sitten jumala! Joo, rauhoitu! Pakkasessa olisi perunoita! Idea oikeastaan on se, miksi mä halusin tän näyttää,
on se, että siinä on tämän hetken trendi. Eli sellainen, että tässä niin kuin itse puhuu jotain, esittää jotain sketsiä ja sitten on laittanut niin kuin oman naamansa jollekin esineelle. Eli tätäkin voisi ihan hyvin niin kuin hyödyntää nuorisotyössä niin, että sellaisissa tilanteissa, mitkä on vaikka nuorisotyössä olennaisia juttuja, vaikka että no mitä kahvinkeitin ajattelee, kun nuori keittää kahvia tyyppisesti, tai nuorisotyöntekijä keittää kahvia. Että niin kuin ihan tällaisia hyvin, hyvin yksinkertaisia ja hauskoja ja kivoja juttuja. Ja sitten oikeastaan sen verran mä vielä mietin, että jos miettii noita muita somekanavia, niin kuin Mimmi sanoi tuossa alussa, että tavallaan kanavat pysyy, mutta sitten ne käyttötavat muuttuu ja ne kehittyy. Et koen kanssa, että nyt Instagram ei ole tässä nyt mihinkään häviämässä, että sehän on tällä hetkellä sellainen kanava, mitä nuoretkin tykkää seurata ja esimerkiksi brändejä seurataan siellä tosi paljon. Ja sen takia siellä on tosi vahva tämmöinen self-branding-kulttuuri, että siellä on esimerkiksi tällaisia teematilejä, joista voisi olla hyötyä myös nuorisotyössä. Et esimerkiksi tämmöinen esimerkki mulla on täällä kuin Darra Vapaa, joka on siis mun rakkaan kollegani perustava tili, mutta halusin nostaa sen tänne, koska se on tosi tärkeä siinä mielessä, että tuommoinen niinku sober curious -mentaliteetti on tällä hetkellä nuorten keskuudessa tosi iso trendi, mutta se on tietona aika semmoinen niinku niche, että mä en todellakaan tiennyt siitä niin paljon kuin tämä Katri tietää, että huomaa, että sitten niinku, sellaiset niin kuin tilit, joissa on joku tietty teema, niin ne vetää tosi hyvin. Että tämäkin tili esimerkiksi sai tosi nopeasti seuraajia. Ja se johtui ihan siitä, että se oli niin, kuin niin tarkkaan rajattu se teema sillä tilillä. Että sitäkin voi miettiä sitten nuorisotyössä, että olisiko se hyvä vaihtoehto. Että jos sä et halua omalla naamalla tai voit omalla naamalla, mutta et niin paljon, tai et sä et oikein tiedä, mistä pitäisi jutella, niin sä voit vähän miettiä sitä sisältöä sen mukaan, että onko joku tämmöinen näinkin pieni juttu tai aihe, jonka ympärille voisi perustaa tilin. Ja usein näistä tulee myös ihan kokonaisia yhteisöjä sitten, että sit sinne tilin sisään perustellaan chattia ja muuta. No sitten voi esimerkiksi tehdä ihan niin kuin vitsihuumoria. Eli esimerkiksi jos ilmastomeemit on tuttu Instagram-tili, niin voi tälleen vaikeista asioista tehdä yksinkertaisesti ja hauskasti välittää tietoja ja lisätä kansalaisyhteiskunnan tietoisuutta. Ja se on ihan hauska tapa, että jos vaikka tykkäät muuten harrastella meemijuttuja, niin tämä voisi olla myös yksi sellainen. Ja sitten oikeastaan tärkeimpänä myös se, että näitä ei kannata tehdä yksin näitä juttuja, että aina kannattaa yhdessä tehdä, jos vaan on mahdollista. Että nythän se on vielä korona-aikana tälleen yli kaupunkirajojen mahdollista, niin sitä kannattaa ehdottomasti tehdä. Että yksin ei tarvitse missään nimessä jäädä ja selvitä, että yhdessä saa parhaat ideat ja pystyy myös niin kuin paremmilla resursseilla tekemään näitä. Että se voi yhdellä ihmisellä olla aika iso homma, että ei viestintä tai tämmöinen somejuttu niin on mitään semmoista ihan pilipali hommaa, niin kuin se joskus saatetaan vähän mieltää, että sitten kun sitä alkaa tekemään, niin huomaakin, että oho, nyt tähän meneekin yllättävän paljon aikaa, niin tehkää yhdessä, älkää jääkö yksin. Ja sitten ehkä vielä sellaista, että miltä se tulevaisuus somen kannalta näyttää. No se näyttää mun mielestä positiiviselta, vuorovaikutteiselta ja yhteisölliseltä. Eli just niiltä asioilta, joissa nuorisotyöntekijät on hyviä. Eli niin kuin mä aikaisemmin sanoin, niin markkinoinnissa on nyt vasta herätty tähän, niin kuin, että vuorovaikutus, sehän on erittäin tärkeää ihmisten kanssa internetissä. Niin se on sellainen, mikä kyllä niin kuin nuorisotyössä on vahvuus ja sitä kannattaa tosi paljon hyödyntää. Ja TikTok on alustana sellainen, jossa sitä on myös tosi paljon, että se vähän mielletään yleensä semmoiseksi paikaksi, että siellä tulee aika paljon kaikkea kuraa niskaan, mutta mä olen kyllä huomannut, että päinvastoin, että se on ihan yhtä positiivista meininkiä ja myös sitä kuraa kuin kaikkialla muuallakin, että pikkuhiljaa aina itse vaikuttamalla voi tehdä siitä positiivisemman.
Ja siihen ollaan nyt oikeastaan mun näkemyksen mukaan menossa, että mitä mä oon tässä aistinut. Ja varmasti jatkuu videoiden ja ääniviestien käyttö. Ja niin kuin Mimmi sanoi, niin palvelut pysyy, mutta ne kehittyy. Ja sitten saattaa tulla tällaisia uusia välillä, niin kuin Clubhouse. Mutta mä uskon, että Instagram esimerkiksi on sellainen ja TikTok, joka ei nyt ihan tähän heti ole vielä menossa mihinkään. Ja se, miten mä itse olen ajatellut TikTokin ja miksi mä oon siihen rakastunut, niin on se, että mä tajusin, että 90-luvullahan me katsottiin MTV Music-videoita ja opeteltiin niitä tansseja sieltä, niin sehän on käytännössä aivan sama asia kuin se, mutta se on vaan verkossa. Niin, kyllähän totta kai tällainen ysärin lapsi oli heti TikTokissa niin kuin harjoittelemassa tanssivideoita ja kummelien lipsynkkausta, että menkää ja tutustukaa ja kokeilkaa ja epäonnistukaa, koska sen kautta oppii myös kaikista parhaiten. Puhuit äsken, että sä oot TikTokkaaja ja rakastat niinku TikTokia myös vapaa-ajalla, niin miten sä missä kohtaa sä niinku havahduit, mikä oli sulle semmoinen niinku asia, että tää on nyt trendi ja mä haluan kokeilla tätä, niin mistä sä niinku inspiroiduit? No TikTok on ollut kyllä tosi kauan trendi. Et ehkä mä sit olin vähän silleen, että mä oon niinku taistellut sitä vastaan, että no kehtaanko mä nyt mennä, kun mä oon näin vanha. Ja sit mä olin perhevapaalla ja sit mä olin silleen, että no ei mulla nyt muutakaan tekemistä tässä niinku omalla ajalla ja korona ja kaikkea. Niin sit mä olin, että no, että nyt tää over 30 menee kokeilemaan TikTokia ja siitä se sitten oikeastaan lähti. Et mä vietin siis ekat 1-3 kuukautta ihan vaan silleen, että mä vaan katsoin, mitä muut tekee. Eli se oli tavallaan sulle myös semmoinen, niin kuin, että sä opit ikään kuin sitä kulttuuria ja niin kuin, tavallaan tapaa toimia, kun sä perehdyit tavallaan muiden tekemiseen. Just näin, joo. Että sitten sen mä muistuttaisin, että kannattaa katsoa, mitä muut tekee, mutta ei kannata verrata itseään muihin. Että somessa kyllä helposti sit alkaa, että no toi tekee niin paljon paremmin kuin minä. Mutta kannattaa unohtaa se, kannattaa olla vaan, niin kuin, että hei vitsi, toi tekee hyvää juttua, mitä mä voin oppia siitä. Ja sitten tehdä ihan pelkästään keskittyä siihen omaan. Niin sitten myöskin niitä paineita on vähemmän, kun ei tee sitä vertailua. Miten sä ylipäätänsä ajattelet, miten sä niinku huomaat, vaikka jos ajatellaan Instagram Reelsia tai muuta tämmöisiä, niin mistä sä aina bongaat, että tulee joku uusi ominaisuus tai uusi ilmiö tai joku tämmöinen niinku sisällöllinenkin asia, niin mistä sulle tulee aina se, niinku, että sä huomaat, että tämmöinen on tapahtunut? Niin, mä en tiedä kehtaanko mä sanoa, että mä vaan oon niin paljon sosiaalisessa mediassa. Kehtaat. Että mä vietän siellä tosi paljon aikaa, että sen kyllä varmasti huomaa. Ne, ketkä paljon tykkää videoita katsella, niin siellähän vierähtää useampi tunti. Toki tässä mun arjessa se nyt ei ole mahdollista, mutta aina kun pystyn, niin mä siellä oon ja seuraan. Ja sitten mä juttelen myös muiden ihmisten kanssa, että kaikkea ei todellakaan niin kuin tarvitse itse tietää ja selvittää. Että mä kuulun paljon sellaisiin ryhmiin, esimerkiksi Facebookissa ammattiryhmiin ja muihin, ja luen uutisia ja näin, niin kuin mitkä liittyy tähän aiheeseen. Ja sitten myös niin kuin näiden alustojen omat sivut ja infolähteet on tosi hyviä, että Instagramissa esimerkiksi Instagram Creators, niin sieltä saa tosi hyvin Instagramiin liittyviä uudistusjuttuja omaan tietoonsa. Mainitsit tuossa sun alustuksessa Clubhousen ja eilen luin itse asiassa uutisista, että Facebookikin on jo kopioinut Clubhousen omaksi palvelukseen samankaltaisuudet. En ole vielä päässyt katsoa enkä tiedä, onko se käytössä, mutta mainitsitkin tuossa vähän, että et tiedä, tuleeko äänestä tämmöinen seuraava trendi isossa mittakuvassa ainakaan nuorten suhteen, mutta se on ihan semmoinen mielenkiintoinen asia sitten seurata, että mitä tapahtuu, jos näinkin iso toimija kuin Facebook on ikään kuin pöllinyt ominaisuuden. Kyllä. Niinhän tapahtui sama sen TikTokinkin kanssa, että sitten tuli Reels, mutta moni TikTokkaaja on sitä mieltä, että se on vielä toistaiseksi vähän kökkö se Reelsin editointityökalu, ja siksi monet tekee esimerkiksi InShotilla ekana kaikki videot ja sitten vasta Reelsiin tai sitten eka TikTokissa ja sitten vasta sinne, että ihan ei ole vielä pystynyt vastaa kyllä siihen tarpeeseen, mitä TikTok on tarjonnut, että saa nähdä, mitä sitten tämän Clubhousen kanssa käy. Ja sitten kun avaat siellä vielä InShotin muillekin,
Mitä se tarkoittaa? Joo, anteeksi. InShot on erittäin hyvä ilmainen työkalu, jossa pystyy tehdä videoita, editoida videoita, puhelinvideoita tosi kätevästi, helposti, että ihan sellainen, jolla ei ole mitään kokemusta videoiden editoinnista, niin pystyy sitä varmasti käyttämään, kun yhden päivän opettelee. Ja netistä löytyy tosi paljon myös ohjevideoita, että niitä mäkin olen katsonut ja teen myös sitä, jos nää jonkun TikTok-haasteen, enkä tajua, miten se tehdään, niin menen kyllä YouTubeen ja katson sieltä, enkä myönnä, että olen tehnyt sen, ja paitsi nyt. Niin, et sieltä kyllä kannattaa katsoa, ja suosittelen lataamaan sen, se on tosi kätevä. No miten sä mainitsit tuossa sun alustuksessa, että me nuorisotyössä ollaan hyviä ikään kuin sen sellaisen niin kuin läsnäolon niin kuin tuomisessa ja sen semmoisen, niin kuin, että olemme nyt tässä. Niin miten sä ajattelet, että vaikka Instagramissa tai TikTokissa tai jossain, että mistä se muodostuu ikään kuin se läsnäolon kokemus sit niille katselijoille? No TikTokissahan nyt periaatteessa siellä on niin paljon sellaisia ominaisuuksia niissä videoissa, joissa pystyy niin kuin ikään kuin ylläpitää sitä yhteisöllisyyttä, että hyvin paljonhan niissä on sellaiset, kysytään jotain ja sitten se keskustelu alkaa siitä, tai sitten se on joku tiettyyn teemaan liittyvä joku, että on vaan vähän niin kuin räntännyt, ikään kuin paasannut videolle asiasta, että se herättää tunteita, jolloin se kannustaa kommentoimaan ja sitten sitä käydään sitä keskustelua. Tai sitten siellä on paljon sellaisia esimerkiksi, että kerro vaikka, yksi voisi olla, mitä mä oon itse miettinyt, että voisi tehdä, että kerro vaikka joku semmoinen hetki, jolloin joku aikuinen on sanonut sulle jotain kannustavaa, niin kerro, mitä se on, ja mä kerron ensin, ja sitten siitä pystyy tehdä niin kuin oman version. Niin tämän tyyppiset on sellaisia niin kuin yhteisöllisiä työkaluja, jotka mahdollistaa sen, mutta sitten tietysti paljon sillä, että vaan aktiivisesti keskustelee, että musta tuntuu, että siellä on tosi sellainen matala kynnys siihen kommentoinnille, jos vertaa vaikka Instagramiin, niin siellä on tosi, niin kuin, että ei juurikaan niin kuin, tarvii mitenkään hirveästi kannustaa ihmisiä kommentoimaan, niin kuin vaikka Instassa saattaa olla, että kommentoi alle, mutta että ei, siellä ei juurikaan tarvii, että se on jotenkin, ehkä perustuu enemmän sille yhteisöllisyydelle. Ja ihana toi sun kommentti tavallaan siihen, että se on vähän sama asia kuin tuntee sitä kulttuuria, niin sitten siinä on helposti ehkä rakennettavissa se yhteisöllisyyden ja tavallaan semmoinen läsnäolon kokemus, kun tavallaan on perehtynyt siihen, että ikään kuin miten se yhteisö toimii. Kyllä. No mitä sä ajattelet, että nuorisotyössä olisi sellaisia niin kuin kiinnostavia sisältöjä esimerkiksi TikTokissa, mitä kannattaisi hyödyntää tai nostaa esiin? Tai onko nyt joku trendi just menossa, mihin ehdottomasti kannattaisi lähteä mukaan? No nyt mun täytyy myöntää, että kun mä oon aloittanut työt, niin mä en ole ihan hirveästi ehtinyt siellä olla, mutta sen mä oon huomannut, että mediakasvatukselle on tosi iso tarve. Että se on kyllä semmoinen, mikä kanssa kannattaa sinne ehdottomasti mennä. Jonkun verran olen itsekin sitä tehnyt kommenttikentissäni, mutta ihan se on kyllä semmoinen aihe, että sille on tarve. No pistetään tähän loppuun sellainen kysymys, että jos haluat heittää yhden sellaisen täkyyn, että jos ei ole ikinä vielä kurkkinut TikTokkiin, niin miten, mistä kannattaa lähteä katsomaan, tai miten kannattaa lähteä tutustumaan ja ottaa sitä haltuun? No kannattaa ensinnäkin rekisteröityä sinne ja sitten lähteä katsomaan sellaisia hashtageja, niin kuin, mitkä on itselle kiinnostavia. Ja siellä on ihan samalla tavalla kuin Instagramissa on semmoinen selaa-osio, niin siellä näkyy kaikki top sen hetken hashtagit, eli käytännössä ne haasteet, niin sieltä niin kuin lähteä katsoa. Ja sitten mitä enemmän sä katot tiettyjä videoita, niin sitä paremmin algoritmit osaa sulle sit suositella sulle kiinnostavaa sisältöä, että tällä tavalla mä suosittelisin tekemään. Ja sitten tietysti kannattaa aina googlata, että no top Suomen TikTokkaajat, jos kiinnostaa vähän, että mitä parhaimmat tekee, niin sellaista kannattaa sitten myös tehdä tällaista salapoliisityötä. Tähän kohtaan ehkä se, että kiitos älyttömästi, että olit meidän kanssa. Ja aiheen tiimoilta, niin varmasti toivottavasti keskustelu jatkuu, mutta kiitos lämpimästi, että olit mukana. Ja kiitos kaikille muillekin. Nähdään. Kiitos. Moi moi.